ennen kuin katsot tämän videon, niin käy katsomassa tämä video ja sitten tule takaisin. Eli me pelataan täällä Eetun kanssa Xenon tutustumispeliä. Ja Eetu on täällä mun vieraana yhäkin. Kiitoksia. Kiitos kutsusta. Tai siitä, että kutsuin itseni Eetun studion kuvaamaan. Tää on hyvä, tää on hyvä. Edellisellä videolla me esitettiin toisillemme 5 väittämää, jotka me oltiin keksitty Eetu. Tai semmoista, että tämmönen ihminen Eetu on. Ja pointti oli se, että kun tehtiin väärin väittämiä, niin sit siitä tulee sakko. Ja nyt ollaan täällä sakkojen kanssa diilaamassa. Ja näin se taisi olla, että 2 sakkoa oli kummallakin. Joo, eli 2 kysymystä saadaan esittää. Tää kohta tästä pelistä, jos pelaat kaverin kanssa, jos me oltaisiin ehkä tosi istumassa iltaa ja sitten pelataan sitä peliä, niin se on paljon helpompi tai kivempi tavalla, että kun menee väärin, niin Joo. sitten niin tehdään tää kohta siinä välissä, mikä on ensimmäinen aihe, mistä sinulta saa kysyä, Eetu. Kysy mun videoiden teosta. Tää on hyvä, kun sä oot silleen, että sä et oo kattonut todellakaan mun videot kaikki, niin sä voit kysyäkin jotain oikein jännää. Koska moni saattaa tuntea mut vähän liiankin hyvin niistä, koska mä oon myös niillä videoilla puhunut siitä videoiden teosta. Niin. Mutta kun mä tiedän, että sä et tunne mua, niin mä haluan kuulla, että mitä sä haluat tietää. Mä haluan itse asiassa tietää siitä yhdestä hetkestä, mikä on ollut sulle niin kuin kaikkein suurin katastrofi jostain syystä sun videoiden tekemisessä. Niin kuin ihan semmonen ihan jäätävä farssi. Okei, no tässä on nyt 7 vuotta kohta tehty näitä, niin tähän on mahtunut paljon kyllä ton tyylisiä hetkiä ihan varmasti. Mutta katastrofaalisin hetki taitaa olla kyllä nyt vähän tylsää mulle, mitä sille oikein hauskaa tarinaa tähän. Se kohtalokas ilta, kun ensimmäisen videon YouTubeen julkaisin nimittäin. Koska kun mä kuvasin sen mun puhelimella silloin näin. Mulla ei ollut mitään kameraa, niin mä kuvasin näin. Semmoista selfie-moodilla sitä videoa. Ja mä pyörin silloin, mä asuin vielä mun äitin kanssa, mä olin nuori poika vielä silloin, niin pyörin mun omassa huoneessa siinä. Mä kuvasin sen video ehkä 6-7 kertaa. Ja joka kerta kun mä kuvasin sen, mä en ollut yhtään tyytyväinen siihen, mä poistin. Mä mietin, että miksi mä edes haluan tehdä, koska siis se lähtökohta oli siis se, että mä en todellakaan kuvitellut, että mä tekisin oikeasti videon, missä mä puhun, missä mä katsoisin itseäni ja kuulisin itseni ja laittaisin sen vielä nettiin, että kuka tahansa voi katsoa sen. Se oli niinku, mä en tiedä mikä mulla oli silloin, mä olin ihan sekaisin. Se on niinku teit sen. Mä tein sen. Siihen johti moni asia, mutta se on niin pitkä tarina, mutta lähtökohta on siis se, että mä tein jotain semmoista, mitä mä en olisi ikinä kuvitellut tekeväni. Ja oli se aika epämukavuusalue. mä olin todella, mä olin niin kaukana, siis se oli eka kerta, kun mä tein jotain semmoista, mikä mua vähän kiinnosti, mutta sit, tiedätkö, kun aina kun ihminen haluaa tehdä jotain, sulla tulee joku idea, sä oot silleen, olisipa siistiä, mutta en mä pysty, koska Tää syy. niin, mulla ei ole rahaa, mä en pysty tehdä sitä, en mä jaksa, en mä edes osaa. Mulla oli aina tällaista. Ja sit tää oli eka kerta, kun mä olin silleen, että mä voisin tehdä tätä, mutta okei, mä teen. Ja se oli tosi katastrofaalista, koska se viimeinen video ja viimeinen versio, minkä mä kuvasin, mä tein aina suunnilleen samat asiat, mutta jotenkin mä en ollut ikin tyytyväinen. Se oli tosi kriittinen, on edelleenkin välillä. Niin mä päätin, että mä julkaisen sen, mutta sitten mä peruutinkin sen jo siinä uploadausvaiheessa. Mulla oli silloin iPhone ja siinä pystyi uploadaamaan suoraan sieltä galleriasta videon YouTubeen. Ja sitten siinä näkyy semmonen palkki oikein, että se menee. Mä vielä peruin sen siinä lopussa ja sitten mä luovutin, että en fuck it. Koska se oli niinku, mä olin jotenkin, en mä voi tehdä näin, en mä voi laittaa itteni nettiin, mä en todellakaan kestä sitä, että joku näkee mut ja että mä näen itteni siellä. Mut sit silti, kun mä peruin sen, niin mä silti laitoin vielä sen viimeisen versio. Jotenkin mä olin jostain syystä kuitenkin alitajunnassa päättänyt, että tää on ihan tarpeeksi hyvä. Ja sit mä laitoin sen ja mä sit painoin vielä julkaise. Ja se oli niinku, se hetki ennen sitä julkaisua niin oli tosi katastrofaalinen siinä mielessä, että jos mä olisinkin jättänyt se siihen, niin missä mä olisin nyt? Mä en edes halua kuvitella, missä mä olisin nyt ja mitä mä tekisin ja millainen ihminen mä olisin. Koska tää on ollut niin iso osa mun elämää tähän asti, niin mua pelottaa ihan sikana se ajatus siitä, mitä se olisi voinut olla. Koska tää on jotain sellaista, mitä mä en koskaan sanoisi odottaa ja se on joka päivä on mulle yksi uusi positiivinen yllätys ja mä oon vaan niin kuin tosi onnellinen siitä, että mä oon tällaisessa asemassa. Niin miten mua ahistaakin oikein ajatus, että missä mä olisin nyt, jos mä en olisi tehnyt sitä. Ja se ilta oli tosi jotenkin, wow. Silloin mä en sitä ajatellut. Se oli tosi kohtalokas ilta. Se on tosi ehkä vähän tylsä vastaus siinä mielessä, mutta sitten taas ei oo. Et onhan tässä matkan varrella tapahtunut kaikkea niinku, ihan älytöntä kuvauksissakin ja näin, mutta siis toi on mun mielestä niinku, se on ollut niin iso asia, että loppujen lopuksi kuitenkin se on määrittänyt mut ja niin kuin mä sanoin siinä meidän edellisessä videossa spoiler, jos et sä nyt sitä jostain syystä katsonut, niin mä oon kuitenkin tämän viimeisen vajaan 7 vuoden aikana, musta on tullut minä. Musta tuntuu, niin mitä musta olisi tullut, jos mä en olisi aloittanut tätä? Tosi merkityksellinen vastaus versus siinä, että hukui vahingossa jonkin tai jotain.
No hyvä. Mistä sä haluaisit, Rakel, että mä kysyisin? Kysy multa mun lapsuudesta. Okei, mä kysyn sun lapsuudesta. Mikä muovasi susta sen naisen, kun sä nyt oot silloin lapsena? Mikä oli semmoinen merkittävin asia? Jollain se on harrastus, jollain se on vanhemmat tai sisarukset. Mikä susta teki sut? Mikä on sun mielestä merkittävin asia? Jos me nyt voit mennä aikakoneella taakse ja poistaa sieltä sun lapsuudesta yksi asia, mikä muuttaisi sua ihan sikana, niin mikä se olisi? Koska mulla se oli nyt toi periaatteessa. Ja. Ei lapsuudessa, mutta vaan aikuisiällä toi mun videoiden teko. Meidän porukoitten uskonnollisuus. Okei. Mä tykkään siitä, että se on antanut mulle tietynlaisen arvopohjan ja tietynlaisen niin kuin kunnioituksen muita ihmisiä kohtaan. Mutta se on myös sellainen tavallaan niin kuin seinä, mihin mä niin kuin juoksen tavallaan, niin kuin, miten mä ajattelen itsestäni. Niin olen siis törmännyt siihen nyt lähiaikoina ja niin kuin myös aiemmin aika paljon. Ja sitä niin kuin tässä nyt juuri mietin, että mitä mä itse olen mieltä näistä asioista ehkä. Ja että miten samanlaiset jutut voi niin kuin vaikuttaa muihin ihmisiin maailmanlaajuisesti. Ja itse näen niin kuin siinä ongelmia ja tosi paljon hyviä juttuja. Mutta toi on niin kuin ehdottomasti juttu, mikä ei ehkä niin kuin näy mussa hirveästi, mutta niin kuin, mikä on niin kuin tosi semmoinen vahva semmoinen, niin kuin, mikä se on, jos olisi vaikka musiikki, niin semmoinen niin kuin taustabiitti tavallaan, niin kuin, mihin tosi monet jutut menee. Mutta se niin kuin, ehdottomasti, jos yhden jutun niin kuin, muuttaisi, niin se olisi kyllä toi. Sitten tulisi kyllä ihan erilainen selo. Sitä uskontoa aina niinku, sitä tallotaan ja sitä sanotaan, että se aivo pesee ja näin, mutta sit on siellä sitten taas niitä jotain pieniä piirteitä, jotka tekee mun mielestä ihmisistä ihmisiä joillakin. Ja se on just nämä asiat, mitä sä mainitsit helposti. Että sä opit kunnioitusta ja tommosia asioita. Niin okei, tosi mielenkiintoista. Ja se semmoinen niin kuin, tavallaan lähimmäisen rakastaminen on niin kuin, semmoinen mulle tosi tärkeä teema. Ja se on niin kuin, ihan salainen kyllä tullut sieltä. Ja se sopii niin kuin, mun luonteelle myös tosi hyvin. Et siitä mä oon niin kuin, tosi iloinen kyllä, että olen siis saanut paljon. Ja se on mun elämä ja sen kanssa pitää diilaa. Ja myöskin toisaalta sieltä on tosi kiva ammentaa sitten tiettyihin juttuihin. Okei, mielenkiintoista. Hyvä vastaus. Mikä oli aihe numero 2, mistä sulta sai kysyä? Mun kouluajat. Sun kouluajat. Joo. Ja nyt mä kysyn liittyen siihen sun edelliseen vastaukseen. Mitä sä muuttaisit, että se sun muutos olisi alkanut aiemmin? Kun sä vähän niin kuin, tai niin kuin mä sanoinkin, että sä niin rupesit elämään vasta siitä niin kuin hetkestä, kun siitä kohtalokkaasta illasta. Kyllä. Mikä olisi saanut sen illan tulee aiemmin? Mä oon miettinyt sikana koska periaatteessa paperilla tuntuu, että 21 vuotta meni ihan hukkaan. Vaikka... No, siis ei se oikeesti Kadut sä? En mä kadu mitään. Et kadu. Mutta sitten taas paperilla se periaatteessa tuntui siltä, että se olisi mennyt hukkaan, kun miksi mä vaan aloittanut aikaisemmin. Oon mä miettinyt, että mitä mä olisin voinut tehdä sen eteen itsekin. Mä olin koulussa erityisen ujo, niin se tuli ilmi edellisellä videolla. Ja mä en oikein tiedä, että mikä mut sitten tavallaan sai ylittää itteni ensimmäistä kertaa mun elämässäni, että mä tein jotain sellaista, mikä ei tuntunut oikealta. Ja kun mulla ei oikein ole vastausta sille kohtalokkaalle illalle. Ja mä uskon johonkin ihmeisiin varmaan sit, koska siis se vaan tapahtui ja joku klikkasi jossain, että vitsi, antaa mennä vaan. Koska sitä ennen mä en ollut ikinä kuvitellutkaan tekemään. Mua kauheasti kiinnosti aina se media-ala ja oman äänenkäyttö ja esimerkiksi radiotyö oli aika siisti. Radiolinja tavallaan, radio kiinnosti silleen, no varmaan sen takia, että ei tarvinnut olla oma niin naamalla missään. Riitti, että oli äänellä. Siellä oli jo se epävarmuus. Mutta kyllä mä nyt voisin tehdä taas radioa. Musta tuntuu kivalta käyttää omaa ääntä. Sulla on tosi hyvä ääni. Kiitos. Miksi mä en ikinä uskaltanut lähteä niinku tavoittelemaan sitä vaikka radiotyötä niinku kunnolla lukion jälkeen, niin mä en tiedä. Mä aina elin vaan päivä kerrallaan ja elän edelleenkin, mutta silloin mä elin sitä silleen, että jos nyt tästä päivästä selviäisi, katsoo nyt mitä huomenna tapahtuu. Ja tällä hetkellä mä elän taas silleen, että cool, huomenna tapahtuu tämmöistä, tosi siistiä ja huomenna saatan saada uusia juttuja taas sitä seuraavalle päivälle ja sitä seuraavalle. Ja mulla jotenkin mun oma elämäasenne on vaan nykyään niin eri. Ja mä en tiedä mitä silloin on tapahtunut siinä kohtalokkaana iltana. Mutta se oli oikeasti joku mielenhäiriö, että mä oikeasti tein sen, mitä mä en olisi ikinä kuvitellut tekeväni. Ja mä en tiedä, mitä mä olisin voinut tehdä toisin koskaan aikaisemmin. Mä en oikeasti tiedä. Olisiko mun pitänyt olla sellaisten ihmisten kanssa, jotka enemmän niin potkii mua tekemään jotain, mitä mä haluan.
mun kaveripiirissä ei ehkä ollut sellaista. Ei nyt tullut mitenkään esille semmoinen, että hei, joku halusi tehdä jotain, oppisi ottaa kitaraa, niin sitten kaikki oli silleen, että hei, tee se, hyvä meininki. Ei meillä vaan ollut sellaista. En mä syytä siitä ketään, mutta mulla oli vaan jotenkin tosi epäonnekas siinä mielessä, että ei ollut mitään muita ulkoisia ärsykkeitä, jotka tsempannut sua tekemään jotain sellaista. Koska mä en edes itse asiassa kertonut kenellekään ikinä mistä mä tykkään. Mä oon ollut semmoinen, että mä en oikein puhu kenenkään mistään. Niin ei kukaan tiennyt, että mä olisin ehkä halunnut esiintyä. Toisaalta en mäkään tiennyt, mutta käyttää mun ääntä radiosta ja muuta, koska en mä puhunut semmoisista asioista. Niin sekin varmaan. Että se on oikeasti ihan vaan mun omaa syytä. Ehkä nyt, nyt mä lähden sen vastauksen, kun mä itsekseni avaan sulle tässä rakas psykologi tai terapeutti, niin mun olisi varmaan pitänyt osata puhua niin kuin mun omista haaveista muille. Joka oli silloin siinä tapauksessa ehkä se media-alalla työskentely. Ja semmoinen, että sit joku olisi voinut sanoa, että anna mennä vaan. Kokeile anna mennä vaan. Ja niin kuin tsempannut. Mutta kun kukaan ei tsempannut, niin kaikki sitten kaatui sen varaan, että se yksi kohtalokas ilta siellä jotkut tähdet oli kohdanneet. Ja sitten mä sain jonkun mielenhäiriön ja sitten mä tein semmoinen ensimmäisen videon. Eli tavallaan siinä kohtalokkaana iltana, tai niinku, tavallaan niinku tämmöinen kombinaatio, kun että sä pystyt puhumaan enemmän siitä, että niinku mikä on sulle tärkeää, mistä unelmoit, ja että sä oot oppinut heittäytymään. Joo. En ole ikinä osannut heittäytyä, mutta nyt se on tapahtunut tässä. Ja olen tosi iloinen siitä, koska siis, jos mä pystyisin heittäytymään nyttenkään, niin olisi jäänyt kyllä tosi monia makeita juttuja ja mahdollisuuksia kokematta. Ja elämäni hienompia vuosia ollut. Mistä sä haluaisit rakentaa? Nyt kysyisin sulta viimeinen aihealue ja viimeinen kysymys. Eetu, kysy multa mun harrastuksesta. Kavennetaan vaattista. Wow! Okei. Let's go! Okei. Harrastuksista. Sä oot harrastanut pelaamista, ainakin sen mä tiedän. Mutta mä haluan kysyä sulta, että oot sä harrastanut joskus tässä elämässä jotain sellaista, mistä sä et ole kehannut kertoa muille? Oh my god. Nyt. Just joku tankotanssi, sä mietit, että kaikki miettii, että se on joku likasten strippareiden juttu. Vaikka se on ihan legit harrastus. Se on hienoa, että joku osaa kehonhallintaa tangon ympäri. Mä en tiedä, miksi mä puhun tästä, mutta... Tää joko kertoo siitä, että sä salaa haluat mennä tankotanssimaan, tai et sä oot tosi jotenkin, tiedätkö, tuomitsevainen kaikkiin tankotanssijoita kohtaan. Se saapuu näyttää nyt pahalla. Ei ota. Mutta onko jotain semmoista, että sä et ole? Vai oliko se pelaaminen jopa silloin semmoinen, mitä sä häpesit? Oot sä aina kantanut sitä ylpeyden? No itse asiassa kyllä mä häpesin sitä aika paljon. Ja tiedätkö, mä pelasin sen takia, että mulla ei ollut kavereita. Oi ei. No, mut sit mä saan kavereita, siis mä pelasin vähän vähemmän. Ja sit sen jälkeen mä rupesin taas pelaamaan, kun se oli niin kiva, ja sit mä saan kavereita pelaamisen kautta. No joo, tää on nyt, me ruvettiin puhua ja muistin. Mä oon harrastanut silleen aika paljon kaikennäköisiä juttuja. Ja en mä silleen kadu mitään tai niistä silleen, että mikä niistä on tosi noloa. Mä oon käynyt tankotanssimassa, kyllä. Ja mä aion mennä verkkaamaan. Se tulee olla ihan hullu katastrofi, mä tiedän. Wow. Mutta mä tykkään tanssia ja mä oon harrastanut tanssia tosi paljon, niin mä uskon, että mä tykkään. Joo, sen mä muistan sun videolta, sä oot kertonut, että sä tykkäät tehdä sikana tanssia. Joo. Ja sitten partio on ehkä vähän sellainen, että mua hävettää, että mä lopetin sen takia, että mä olin niin teini, että se vaan, että tiedätkö, Xeno heräämässä teltasta ei ole riittävän hyvän näköinen ja silleen, tiedätkö. Niin, se oli vaan semmoinen, että ei pystynyt, tiedätkö. Ei aamusuihkua, ei mitään. Että se oli mulla se vaan katosi siinä jossain kohtaa. Ja sit mä oon harrastanut karatea. Onpa kiva. Musta tuntuu, että tosi moni on harrastanut jossain vaiheessa nuoruutta jotain tommosia taistelulajeja. Joo, vitsi, mulla oli ihan se, tiedätkö se oli se, kun mä katsoin Matrixin. Vitsi, Nahkatakit, karate, kung fu, ei vitsi, jos mä voisin olla Trinity, niin mä olisin Trinity. Mä en ite koskaan harrastanut oikein mitään. Mulla ei ikinä tullut mä oon aina ollut aika tylsä. Mun äiti aina sille, että mene johonkin, tee jotain, mutta mä mieluummin istun kyllä koneella. Sä harrastat tieskaria. Mä harrastin tieskaria. Ja... Mä harrastan vieläkin. Joo, sama. Se on hyvä harrastus. On. Mutta ehkä yksi juttu itse asiassa, mä vielä korjaan. Tupe-videot on ehkä mulle semmonen, että ne on mulle harrastus. Mutta ne on semmonen harrastus, että kun mä katon ihmisiä, jotka tekee niitä sillään kunnolla, niin sit on vaan semmonen olo, että kansiiko sitä harrastaa tälleen puolisydämellä. Kannattaa. Suosittelen. Mutta onko se semmoinen asia, mistä olet ylpeä kertoa muille, vaikka sä et vielä vähän? En mä oikein. Ei yhtään pysty. Niin. Ehkä se tulee jossain kohtaa. Että siis mä oon sellainen, että hei, mä oon Xeno. Ja mulla on tosi hyvä tubekanava. Ootko tyytyväinen sun omiin videoihin? Eh. Miksi? Koska
niinku teknisesti mä toivoisin ihan hullusti niistä enemmän. Mut se sisältö ratkaisee. Niin, Oot sä sisältöön? Musta mä oon aika tyytyväinen sisältöön, mä oon vaan tyytyväinen siihen tahtiin. Okei. Siksi sä et uskalla ehkä vielä silleen mainostaa. En varmaan. Okei. Mut mä toivon, että mä pystyn sanomaan noin sanat, tiedätkö, ja en sillä niinku cringe sisäisesti. Joo. Kommentoikaa alas, tilatkaa kanava, jakakaa video. Mut hei, oliks siinä kaikki meidän kysymykset? Siinä oli kaikki meidän kysymykset. Hei, kiitos Eetu. Ollaanko me nyt BFF-levelillä? Tunnetaan jo niin hyvin toisemme. No ehkä semmoisella levelillä, että voi sanoa, että hei, että niinku, kyllä sä tiedät musta semmosia juttuja, mitä jotkut mun kaverit tekee. Nice. Mutta oli ilo. Mutta hei, ei mitään muuta kuin kiitoksia myöskin teille katsojille tästä. Nähdään seuraavalla videolla. Moi moi.